No niin, se olisi Mubeks tässä taas, terve. Tässä tulee teille nautinnollista tällaista puintimatskoa, mitä kuvasin Canon 500D-kamerallamme, vai oliko 550. No, mutta te tiedätte siitä, tai noista muista mun puintivideosta, mä siinä yhdessä vähän sillä niinku behind the skinessia näytinkin. Mutta nyt mennään itse tuonne klippiin, ja tuolla pellolla oli todella märkää ja tältä videopellolta ei muuta tule, mutta puintia tulee tuolta puhdaskaudasta. Puhdaskauraa kun puidaan, niin sieltä tulee taas sitten ainakin niin kuin oikein kamera päässä ja kamera tyyliin puimurissa kiinni ikkunassa ja tällaista, mutta nyt mennään vielä tämmöisellä vähän erilaisemmalla taas, mutta mun mielestä tosi hyvä ja painakaa peukkoa jos tykkäsitte. Muistakaa kommentoida. Meitsi kiittää kuittaa, se olisi moikka moi, moi moi! Morjens!